ルフになる。The Killers Run Waits Joten kuulostaa vähän tällaiselta Meatloaf vaikutteisen vaan. No sehän ei ole huono asia tietenkään. Meatloaf on kova. Meatloaf on kovin. Hän on kovin, sitä mä en tiedä. On se kyllä, siis aamuista ainakin. Kaikki muut ovat nukkumassa ja laittaa Back to the Hellin soimaan. Siinä se menee ehkä sitten se alkuvasti. Voi, jatkojen ajat oli joskus vuodollista. Nyt mä puhun mistään niinku siis isosta jatkosta, kyllä se on sellaista jatkosta, missä yksinäsi. Ajattelin, että alkuvaa jälkeen. Niin, jatko. Jatkot on joskus vuodollista. Mitä eikö nyt Marjalla ole? Ei Marjalla, ei jaksa. Se silkkä jää niin, että me ollaan nyt niin vanhoja. Anteeksi, Harri. Sä oot sit tosi vanha, jos mä oon vanha. Ei, mutta tänään on juuri taas vetoin itseniikäisiin ihmisiin. Eilen pystyn sanomaan, että itseniikäiset naiset alkavat olla jo siinä iässä, että hormonihoitajat kautta laitokselle, jos sitten käy. Mutta nyt... Lapsen hankkimisasioissa siis. Juurikin näin. Se perinteinen FYCK-menetelmä ei enää pelkästään toimi. Mutta itseliikäiset miehet, ainakin mun kaverikin, se on täynnä niitä tyyppejä, jotka muistelevat vuotta 1996, jolla jaksettiin, että se huomaa jotenkin, että ei nykyään vaan jaksa niin silleen enää. No ei jaksa enää. No ihan varmasti jaksa. No on jaksettava. Ei tuota mitään vaikeuksia näitä 3 päivän rannia, missä tiedätte. Tätä mä en luottanut tänä aamuna. Okei. Mä en voi ymmärtää sitä, että joku alle 40 ihminen tulee selittämään vakavalla naamalla. Että enää ei jaksa vaan silleen bilettää, että jotenkin se huomaa, että ikä tulee vastaan. Eikä tule. Ei se välttämättä se jaksaminen sillä irtautuu, vaan siinä, että sä et saa enää kiksejä samoista asioista kuin aikaisemmin. Ja sulla ei intoa tehdä niitä asioita enää niin paljon kuin aikaisemmin, ja sen takia sä et jaksa. Tämä voi olla mun selitys. Mulla on ainakin se, että mä en missään nimessä jätä sitä, että neljän jälkeen kavarit menee kiinni. Mennään vielä joku kotiin, kuuntelee musiikkia, ja meidän vielä kuuluvaa lisää. Ja sit joskus 7 aikaa aamuun, koska on niin paljon kivempi, kun meidän paret sukeutuviin kotiin, nukkuu puolilta päiviin, ja herätä virkeänä ja leuteena. Hei, ihan nyt oikeesti siis. Siis silloinhan kuulot on paremmin, kun pitäisi mennä. Yleensäkin asiat tuntuvat mielenkiintoiseksi, mitä myöhempään yöhön mennään. Ja siis mikä parempaa kuin jatkaa siitä sitten suorilla seuraavalla päivällä, että sitten pitäisi paikalla tekemään uutmaa roolihankkuja ja sitten karaoke. Mutta muuta SC-pelaaja siinä niin. Eihän se parempaa ole. Mutta tämä on sä kerrot jotain, miten sä haluaisit, että sä haluaisit. No niin. Mutta se ei ole niin. No ei. Mä olen sitten ollut oikein krapulot on niin kauhean tässä iässä. Pakko myöntää, että mä kyllä kerran kokenut tällaisen perinteisen julkiskaan, jossa siis ei julkiksi ole tämän paikalla olla. Tämä on nyt kumpi, koska lähtee vähän tuotamaan.
tuolla pystyy näitä vaarallisia, niin tilallisesti pinnan alueella. Olen hyvä kunnissa tavoitteessa. Mielestäni se on hävinnyt valoittaminen kohdassa. Tämä ei ole kuulunut. Suoraan siihen.